Huomenta, Spike. Herätys. Tämmöinen ovat häät. Mitkä häät? Kristoffin ja Reritin häät. Häät! Voi ei, olen ruma. Katsokaa. Mitä minä teen? Sinä et ole ruma. Minun pitää olla komea. Spike Pupunen. Sinähän olet. Twilight. Niin? Milloin häät alkavat? Kuinka paljon kello on? 10. Ne alkavat 12. Kiire! Elämäni suurin päivä on koittanut. Niin, kulta. Häämme. Näytänkö upealta? Näytät niin kuin aina. Sinäkin. Juhlavalmistelut. Mennään! Herra Cake! Niin. Onko kakut valmiita? Ovat. Järjestelyt. On. Kaikki on hyvin. Rauhoittukaa nytten. Anteeksi, olemme niin shokissa tästä upeasta illasta. Eikö vain, rouva Cake? Onhan kaikki valmiina. On. Hyvä, voitte jatkaa. Kiitos. Suunnittelua. Hai. Ouch. No niin. Jännittää! Hoi, olen komea. Tunnin kuluttua vieraat tulevat. Ja vieraita tulee vain lisää. Ja lisää. Ja lisää. Ja lisää. Ja lisää. Ja vielä vain lisää. Mutta hetkonen, yksi puuttuu. Ehdin juurikin. Ja niin häät alkavat. Ja vartijat ottavat ihmisiä vain sisään. Ja nyt vieraat ovat kaikki sisällä. Mutta seuraavaksi astuvat pari. Ja niin he pääsivät loppuun saakka valkoista mattaa. Näin. Ja nyt alkaa bileet! Woohoo! Hyvä minä! Juhlissa kaikki ovat onnillaan. Onnellisia. Ja nyt alkaa... Mait! Hei! Anteeksi! Jello! Anteeksi ne meidän videot, koska me ollaan niinku aloittelijoita. Meitä alkaa aina naurattaa ja yksi vieras tuli lisää, mutta kuitenkin. Pinki! Niin? Terve! Hei! Hei Ricard! Eikö kuka sinä olet? Rouva Rife. Hei! Terve Rarity! Hei! Salama! Mitä? Ja nyt alkaa oikea juhlatilaisuus. Rivin! Ja herra ja rouva Cake ovat leipäneet paljon kakkuja. Haluatko sinä Diamond Crystal ottaa tämän? Richard
Glitterin aviomieheksesi. Tahdon. Tahdotko sinä, Richard? Glitter, siis Christopher. Glitter ottaa tämän Diamond Krystallin aviopuoliseksisi. Tahdon. Olette nyt pari. Voitte suurella. Elikkäs nyt on ruoka-aikaa! Uhuu! Haluan papupataa! Papupataa! Anteeksi, Pinkki, meillä ei ole semmoista. Ihanaa, kun pääsimme tänne. Kiitos. Oi, mitä maukasta. Ihanaa. Onks täällä eläinkakku? Herra ja rouva Cake istuvat tylsissään, sillä he eivät saa herkkuja. Snips, tulee! Bisketit saapuvat. Mitä sä, itkupilli?